Joo, puutarhablogin kanssa käynyt kans sillä lailla, että täällä näyttää aika runsaalta. Täällä on purjot keskelle jäänyt vähän niin kuin puristuksiin, ja nyt tässä vaiheessa kannattaa tehdä niille tilaa nimenomaan keräämällä sitä satoa. Ja mangollit molemmin puolin. Näitä saa leikkaamalla joko terävällä veitellä tuolta tyvestä ja lähdetään aina uloimmista lehistä keräämään sitä satoa. Mutta jos ei ole satu ole terävää veistä mukana, niin sen saa myös napsauttamalla, taittamalla vähän hiukan alaspäin ja oksaa ja nykäisemällä, niin se napsahtaa sieltä varresta aika hyvin. Ei kannata ruveta kiskomaan, ettei revi koko kasvia juurineen. Ja sillä lailla saadaan aika hyvin tehtyä tuolle tilaa tälle purjolle tästä kasvutilaa lisää. Ja toinen asia, mikä nyt kannattaa tehdä purjolle ja fenkolille tässä kohtaa satokautta tai kasvukautta, niin on purjon ja fenkolin multaus. Eli pyritään saamaan mahdollisimman paljon purjollekin sitä valkeita mehukasta osaa, joten tehdään semmoinen multaus. Eli kasataan fenkolin ja purjon ympärille, tämän valkeen mukulaosa ympärille multaa, että se estää sitä auringonvaloa ja se vähän stimuloi myös sitä mukulan kasvua leveyssuunnassa ja paksuussuunnassa tämän purjon kanssa. Toki se myös tukee sitä kasvua. Sitä voi kasata sitä multaa ihan reippaasti siihen ympärille. Tällä lailla. Tehdään se kaikille purjoille. No niin, nyt on multaukset tehty. Se on tämmöiset keot, purjoja. Fenkolien ympärille tehty multaa. Satoa on poistettu siellä, missä tilaa tarvii. Sitä tulikin jo aika reippaasti. Ihan reilu kasa mangoldia huomiseen wokkiin ja salaattia muutamaksi päiväksi.